En lähde edes arvailemaan heistä, kuka se mahtaa olla. On aina iloinen yllätys nähdä, kuka tuolta järvestä nousee. Mauno Kuusela Unikekon vuosimallia 2006 ja lähti nyt sitten aivan oikea oppisesti, niin kuin teidän muidenkin kannattaisi, niin kohti puurolautasta hakemaan. Ja olisi ollut sääli, että tärkeän ja ainoan Heinolan kylpyläajan perinne olisi jäänyt tänä kesänä hoitamatta. Siihen suotiin valtiovallankin puolelta lupa. Myös Heinolan seuran ja kaikkien muiden järjestelyihin osallistuvien puolesta toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi kokemaan tämä tärkeä ja merkittävä aurinkoinen aamu ja sen tapahtumat. Mutta koska aikaa on ja meillä täällä orkesterikin löytyy, joka on musisoinut meille koko aamun, niin ei muuta kuin Heinolan musiikin ystävät, lasketaan heidät jälleen irti. Mitäköhän meillä on seuraavaksi tulossa muuten musiikin parissa? Jatketaan maantieteellisiä, eli kesäpäivä Kangasalla. Thank you.
Näkevätkö vanhat silmäni nyt ihan oikein? Kyllä, siellähän on lavalla Megafonin kanssa Unikeko vuosimallia 2019 Seppo Hokkanen. Siinähän on semmoinenkin mahdollisuus, että hän herää nyt kesken kaiken. No ei se kyllä herää. Unikeot on sikeetä sorttia. Mutta niin pyhä toimitus tämä on, että ihmiset ottaa todella näin korona-aikana tuommoisen 100 metrin turvavälin, että tässä jos missä, niin täytyy kyllä sanoa, että nyt turvavälejä noudatetaan. Noin, siellä. Meneekö se nyt jalat vai pää edellä? No pääasia, että menee järveen, mutta on kyllä niin paljon peitettä päällä, että taitaa olla erittäin kylmissään tämä Unikeko. Otetaanko peite jo pois? Mitä? No niin, nyt lähestytään vettä, täällä orkesteri, ruudun pärinää. Yksi, kaksi, kolmanne. Oi! Ja sinne! Ja kuka sieltä nyt sitten nousee saattelevana? Sieltä tulee, hän on Hannu Knutila! Ja erittäin reippaan oloisen ainakin näyttelee olevansa ihan pirteänä. No onhan se nyt, kun saa tuommoisen raittiin kasteen ja nyt ei muuta kuin valokuvia näppäilemään sieltä. Unikeko vuosimallia 2020. Uuden ajan 26. Unikeko on siis Hannu Knutila. Ja Hannu Knutila saadaan haastatteluun hetkisen kuluttua, kunhan Hannu vähän vaihtaa yöasua hieman kuivempaan niin sanotusti. Ja ei muuta kuin Hannu kohti pukusuojaa niin sanotusti. Kohta sitten tutustutaan 2020 Unikekoon hieman paremmin. Ja myynnissä tuossa myöskin aamukahvia, aamupullaa siinä vielä kahvin kanssa. Hyvää huomenta. No niin, se alkaa olla vuoden Unikeona haastattelun paikka, mutta sitä ennen nopea sananen myöskin viime vuoden toistaiseksi vielä hallitsevalta Unikeolta tapansa parantanut Seppo Hokkanen. Sinä olet nyt niin piirteinä, et ollut viime vuonna. Pitää paikkansa, kun unisena tulee ja koluttelee tuolla pitkin kaupungin katuja, jotka oli muuten huonommassa kunnossa mitä tänään, niin kyllä sitä aika toppurassa oltiin. Ja kotona kun läksin, niin pojat oli siellä ja heräsivät siihen, kun paloauto tuli pihaan. Ja upea reissu ja upea vuosi. No, eiköhän pyydetä tuo tämän vuoden Unikeko nyt sitten tänne lavalle, että saadaan seremoniallisesti loutettua hänelle sitten hattua ja kylttiä. Hannu Knutila tänne lavan suuntaan, 2020 Unikeko. Ja kohta unihattua sitten päähän vaan. Unikeko 2019, Seppo Hokkanen nyt sitten seremoniallisin menoin luovuttaa vuoden Unikeko kyltin ja naamat kohti mediaa, jota on jälleen paikalla sankoin joukoin. Onhan tämä sentään Suomen merkittävin. Ole hyvä ja onnea kyynärpäivä. Kas näin. Olkoon onneksesi. Olkoon onneksesi, merkkipäivänä Unikeko, olkoon onneksesi. Kiitos. Ja koska vanhalta Unikeolta lähti hattu, niin annetaan hattu tilalle. Ja vaihdetaan Seppo paikkoja, tai itse asiassa Sepolla loppu nyt sitten nämä Unikeon hommat niin kuin tähän.
Ne loppuuko seinään? Kaikkea hyvää, hyvää kesää. Kiitoksia ja täytyy sanoa, että kiitos heinolalaiset. Nyt sitten tutustutaan tähän 26. unikekoon, eli Hannu Knuutilaan. Kuinka nukuit viime yön? Oikein hyvin koiran kanssa. Koiran kanssa tulee kuulemaan hyvin unet, mutta käydetään ihan alkujaan miettimään sinua ja Heinolaa. Sinä et ole ihan kuitenkaan paljasjalkainen heinolalainen, vaan junan tuoma niin sanotusti. Kerro taas vähän historiaa. Milloin sinun ja Heinolan tiet kohtasivat? 1972 tulin tänne opettajaksi seminaarikouluun. Ja se koulu taisi tulla aika tutuksi sitten vuosien varrella. Joo, siellä oli noin 18 vuotta ensin musiikkiluokat ja sen jälkeen muuta musiikkia opetin ja kokan opettajana. Ja Heinola tuli tutuksi sen takiakin, että aika pian sitten kutsuttiin yhteen kuoroon, Jyrenkä kuoroon, kun siinä oli ollut vain naisia ja niille tuli ikävä miehiä, niin miehet pääsivät mukaan laulamaan. Ja siitä lähtien Jyrenkä kuoro, joka edelleen toimii, niin on sekakuorona. Niin, eli periaatteessa aika nopeasti tuli myöskin tämmöinen niin kuin jalkautuminen niin kuin heinolalaisten keskuuteen. Kyllä, ja sitten kävi sellainen temppu sitten siinä syksynä, kun tulin tänne, niin tapasin nykyisen vaimoni ja ei täällä kauan ehtinyt etsiä mitään, kun se sattui kohdalla aika aikaisin ja 46 vuotta tuli tänä kesänä täyteen naimisissa oloon. Ai. Eli Heinola on antanut paljon sanan varsinaisessa merkityksessä, mutta mitä nyt jos muistellaan, sanoit, että 72 tulit Heinolaan, millaisena Heinola näyttäytyisi sinulle aluksi? Oikein pieni kaupunki ja ketään ei ollut tuolla keskustassa ja ajattelin, että mikä onko tämä oikein kaupunki ollenkaan. Näytti niin pieneltä, todella pieneltä. Sitten kun pääsin tänne sisään, niin täällä oli paljon mukavia ihmisiä ja todella mukava paikka tulla tänne töihin. Eli loppujen lopuksi kyllä niin kuin asettautuminen tänne oli hyvinkin helppoa. Kyllä, ilman muuta. Mistä muuten muutit tänne kaiken kaikkiaan? Mistä niin kuin tie tänne toi? No Hämeenlinnasta. Hämeenlinnasta asuin silloin ja Tampereen yliopistosta valmistuin luokanopettajaksi ja heti kun valmistuttiin, niin haettiin paikkoja ympäri Suomea. Täällä oli sitten musiikiluokan opettajan paikka auki ja hain sitä ja siihen sitten pääsin ja katson tässä justiin tällä hetkellä sellaista henkilöä, joka otti minut vastaan tuolla Unikeko 2006, eli minä olen Kuuselaan tuolla, niin hän otti minut vastaan siellä yläkerran toimistossa silloin, 72. No niin, eli näin tämä Unikekojen piiri niin tässä niin sanotusti on pyörinyt jo vuosikymmeniä. Kyllä. No niin, eli tällainen mies on Unikeko Hannu Knuutila 26. järjestyksessä vuosimallia 2020. Valtaiset aplodit hänelle. Ja sitten me lähdetään Hannu tuonne tikkataulun suuntaan. Unikeot hymyilevät kilpaa auringon kanssa niin sanotusti. Aurinkoista sakkia ovat nämä unikeot. Sitten vähitellen ruvetaan siirtymään tuonne tikkataulun suuntaan, kunhan kaikki kuvat on saatu otettua kiire. Tähän meillä ei ole mihinkään näin aurinkoisena päivänä. Vuoden Unikeko on myöskin osaava musisoija, niin no niin, Unikeot ovat saaneet joukkueensa kasaan. Ja Unikeot tänne riviin. No niin, eli pelin henkihän on selvä. Eli kolmihenkisin joukkueen ja ei harjoittelukierroksia. Yksi kierros. Montako tikkaa siellä on? 5. 5 tikkaa. Ei turhia selittelyjä. Aurinko paistaa silmiin niin kuin joka vuosi. Siitä on turha valittaa. Sen takia Unikeko 2007 Mastosalo on tiennyt jo ottaa lippiksen päähän ja aurinkolasit, koska hän on kokenut. Ja kumpikohan nyt aloittaisi? Aloitetaanko Unikeoilla, jos tämä sopii? Aloitetaan suoraan tuoreella Unikeolla. Hannu Knuutila ensimmäisenä heittämään. Ja siellä on nyt sitten 5 tikkaa. Ja kuten sanottu, aurinko paistaa silmiin. Tikkataulu näkyy siellä jossain. Jos seinään osuu, niin hyvä. Ja turvaväli on sopiva tässä. Ja ensimmäinen ohi. Toinen putoseen.
kasiin alkaa jyvä löytymään ja neloseen se katosi nyt se jyvä. Ja viimeinen tikka ohi, mutta oikein hyvä. Annetaan aplodit Hannu Knuotila Uniketo ja siellä tuli pisteitä. 18, tyytyväinen, ei vähän päätään pyörittää. Olisi halunnut lämmitellä, mutta kun joutuu heräämään kesken kaiken. Ja sitten Juha Tuukkanen, aloitetaan sieltä. Muun maailman ensimmäinen edustaja, 18 pistettä on siellä pohjat. Ja kakkosella avataan, toisella seiskaan, sitten ohi. Ja onko kasi? Ja viimeinen osuu kakkoseen ykköseen, yli tuomari katsoo. Ykköseen meni se ja yhteensä pisteitä. 18, erittäin jännittävä. 18-18 tilanne ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja sitten Masto Salo, 2007 Unikeko, tuttu näky täällä tikkakilpailussa. Ja vielä viides tikka mukaan myöskin. Kerran muistan, että Anja heitti ensimmäisellä 9 tai 10 ja säikähti itsekin, että miten se nyt noin karkas. Mä oon viime vuonna heittänyt Unikeon päivänä viimeksi. No niin, tuli reenattua. Viime vuonna Unikeon päivässä ja nyt taas. No niin, 7. Vitonen, aivan. Nyt osu seinää. Hirvittävä oli alku ykköseen. Ja 8 viimeinen. Oli. Kova tulos oli tämä. 21. Nainen asialle, niin saadaan kunnon tuloksia. Ja Vepseläinen Antti sieltä seuraavana nyt sitten heittämään. Ja 21 pistettä pitäisi saada, taikka yli, päästäkseen samoihin taikka ohi. Ja katsotaan, miten lähtee. Nelosella avataan ja sitten taisi mennä neloseen tuo kolmonen. Tasasta tulosta 7 ja 6, 5 ylituomari laskee. Kaikki taulussa ensimmäisenä tänään. Hajonta oli suuri. 23 ja 2 pisteen keula muun maan joukkueella. Ja nyt sitten Markku Johansson. Viimeisenä Unikeon joukkueen edustajana. Ja nyt pitäisi saada kovaa tulosta. Ja ennakkotiedot kertovat, että harjoittelua on tehty kotiparvekkeella pitkin vuotta. Kesät, talvet, 2 ensimmäistä osuu seinään. Sitten ensimmäinen taulu 1, 4 ja viimeinen 8. Mutta oliko 13, eli tarkoittaa sitä nyt, että muun maailman joukkueen ankkuri Antti Knuotila, se on 11 pistettä, jos ylittyy, niin voitto on teidän. Ei mitään paineita. Nyt Kalevi Peltola pois sieltä ampumaradalta. Muun maailman joukkue seurattaa kovapanos ammuntoja tikoilla. Ja kolmonen ja seinä. Nyt on jännää. Ei riitä vielä. Mutta nyt riittää. Joko nyt saa tuulettaa muun maailman joukkue. Ja tarkistetaan vielä lopullinen tulos. 18. Ja se riittää. Ja lopputulokset merkitään vielä historian kirjoihin. Eli muun maan joukkue päihittää Unikekojen joukkueen tänään. Onko 7 pisteen erolla, mutta otetaan vielä ylituomarilta lopulliset tulokset. Ja sen jälkeen seremoni protokolär, eli palkintojen jako. Ja kuten tiedetään, niin palkinnothan ovat hulppeat. Yleisön lopullinen pistemäärä on 59. Ja Unikeolla 52 merkitään historian kirjoihin 59-52 ja joukkueet sitten palkintojen jakoon tänne pesäpallomuodostelmaan. Pesäpallomuodostelma kiilaan niin sanotusti, eikö se vähän ollut? Ja hei, huudothan on yleensä tässä kohtaa. Mistä sieltä kapteeni nyt huudattaa sitten? No niin, meillä on ensin. Kolme kertaa. Hei! Taas näin. Ja aivan uusi kotiseutu kirja hyvästi puukaupunki Heinolalle. Meinasin mennä kättelyn puolelle, mutta ei onneksi mennyt. Ja näin ensin Unikeoille Heinolan seuraan puheenjohtaja Kalevi Peltola täällä.
lohuttaa palkinnot. Ja myöskin voittaneelle muun maailman joukkueelle kotiseutukirjaa käteen on nyt sitten loppukesälle luettavaa. Kiitoksia joukkueelle ja eihän me vielä mihinkään täältä lähdetä, mutta tikkakisa oli tässä. Kiitoksia. Ja joukkueet siinä vielä onnittelevat toisiaan ja sitten itse asiassa niin kuten aikaisemmin mainitsin jo, niin meidän tuore unikeko Hannu Knuutila, koska on muusikkomiehiä ja musiikkimiehiä, niin voitaisiin ottaa häneltä sitten vielä tällainen musiikillinen tervehdys myös tähän aamuun. Elikkä mennään tänne kitaran suuntaan ja tiedustellaan. Tänä unike on päivänä joku kastui, kaikki sitä kyseli, kuka siellä ui. Tänä unike on päivänä joku kastui, kaikki sitä kyseli, kuka siellä ui. Tänä unike on päivänä joku heräsi, kuka se on, sitä kaikki peräsi. Tänä unike on päivänä joku heräsi, kuka se on, sitä kaikki peräsi. Heko, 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 Hannu unikeko. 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 Heko, heko, Hannu unikeko. Kiitoksia, Hannu. Tänä aamuna tehty. Tänä aamuna tehty ei ole mahdollista, koska sut haettiin sängystä ja heitettiin Kymijokeen. Eilen illalla. Tää selitys menee läpi. Kiitoksia Hannu ja Hannun kanssa voi ottaa nyt sitten fanikuvia täällä niin ikään. Ja unikekoa tullaan näkemään varmastikin Heinolan tapahtumissa vuoden aikana siellä sun täällä.